Moi kaikille, täällä Salla. Ja Sims 4 sarjamurhaajahasta jatkuu. Tää on nyt muistaakseni 12 jaksoa. Ja täällä yritetään nyt saada tästä Kiyoshi Itoon tutustua. Ja yritetään sitten saada vähän, jos me saatais seuraa lapsi tuonne Katariinalle. Mulla on tossa ollut mielessä nyt jonkun aikaa. Niin, seuraava haaste, jonka mä tuun tekemään, ja mä tuun tekemään sen tällä Katariina-taloudella, tai tällä, metsällä taloudella, ja joo, täällä on tosiaan tällä Nealla kaikki hyvin nuo asiat, ja pitää katsoa, onko tuo nyt kuinka tämä auki, tämä homma, tai tämä ovi. Joo, se on ollut kaikilta. Kaikille auki, joo. Ja tänne sitten laitetaan tämä. Avataan. Noin. Ja sitten lukitaan tämä nyt eka. Lukitse kaikilta. Noin. Ja kutsutaan se tuo Kiyoshi tänne. Sitten, joo, me ei saada Ei, äläpäs nyt lähde yhtään mihinkään. Hei, tämä. Se on teini. Mutta joo. Mulla oli tosiaan aluksi, että niin mä en näitä lapsia ja teiniä vangitse, mutta... Mutta. Tästä pitäisi niinku saada Brandt Häkkines. Sekin siitä. Ja sisutonikkotila. Maike Haas. No niin, ja Hugo Villavredi. Joo. Ja sinä kans siitä, kutsu paikalle. Niin, ja hän sieltä. Myös. In a Bosch Uber Ansker. Yum. In a Bosch Uber Lagora. So. Uuko. Tää on tää merenneito. Makua. Siitä. Merenneito on vitti oikein, hänestä voisi kyllä tulla, joo. Hänet voidaan tänne tuoda tuo Ilona, juttele tässä, niin. Tuppas tänne. Tuppa tänne, okei. Mä tuu sitten. Selvä. Ei sitten. Mitäs ne alla on nämä? Joo, ne on vielä hyvin tarpeet hänellä. Ja täällä alhaalla on edelleen nämä. Mä Simsit täällä. Joo, hän kusasi housuihin. Tomaks. Kusi housuihin. Se pitäisi saada tuonne toiseen paikkaan, niin me saatais tähän sitten tuo lukittua. Lukittua. Heillä sentään vähän kestää ennen kuin kupsahtavat tuossa. Joo. Taas nämä makkarat. Mä saan niitä mihinkään tuolta.
Ne pukittaa jotenkin. Te joo. Pitäis niin kuin... Tästä niin kuin... Tästä nyt on vielä... Joo, ihan hyvin nuo asiat hänellä. Hän on pian nälkää. Alkaa olemaan nealla. Tää... voisi tulla tänne... Käy suihkossa. Ihan tuossa. Niin, ja sitten ruokaa ne alle, eli annetaan sille omenasosetta ja sitten juotavaa sitten maito. No niin, eikö se jo riitä? Noin. Joo, heräppäs sieltä. No niin. Niin, henna postelemaan. Katselee. Sitten luettaa prokeriaa. Hän ei pitkästä päivää. No, Suomessa vangiksi. Pyydä hengailemaan. Ja sitten hei, sinä oot täällä. Hyvä. No, hyvä. Pidistä päivää. No niin. Sä et nyt vaan mennä tällanne. Hän siitä. Ja sitten juttelet tässä. No niin. Come on. Matua? Joo, ja sä et tuppas tänne sieltä. No mä vois olla oikeastaan joo. Lukitaan tämä ovi täältä. Nyt. Päästetä ketään täältä mihinkään, eli lukitse kaikilta. No niin. Jos sieltä ainakaan kukaan pääse mihinkään. Sua on ihan hyvin, joo. Sä voit mennä tänne. Meppäs nukkumaan. Ja sinä sitten keskustelen ruoanlaitosta. No niin, ja täältä lukitaan tämä, koska me emme halua, että hän menee tuonne niinku kaikilta paitsi taloudelle jäseniltä. Tää menee syömään, kokkailemaan meidän rahoillamme, tai Katarinan rahoilla. Elikkä keskustellaan syvällisesti. Siinä. Ja sitten saamme tätä flirttaile. Aakko sinkku. No, sorry.
Ja sitten Chimere Jabin Slawfish. Oh, Oskarilais kysymys. Jabin. Quasinex. Thelma. No, sä et lähde yhtään mihinkään, sä pysyt täällä. Kysy päivästä. Saadaan tää niinku tunnusta ihastus. Niin. Joo, korvaa. Annetaan korjausvinkkejä hänelle. Ja tam. Nukkumaan. Mäpäs nukkumaan siitä nyt. Nyt nukkumaan siitä. Ja. Nytten B. Niin, jota lampassa rupattelee tutustua. Ja kysy päivästä ja sitten kasvatusneuvoja. Siinä. Imartele. Ja sitten pii. No te tässä, niin. Pääs tuonne juttelemaan. Niin. Ulkonäköä. Viimeistä päivää. Jos se. No niin, hyvä. Hyvä. Asiassa saataas tuosta. Jos me saadaan sut tuonne... Joo. Jos me saadaan sut tuonne alas. Alas tänne. Juttele tässä. No niin. Hetkonen. Keskustele ruoanlaitosta. No niin. Tuonne. No niin. No niin.
Tosi. Okei, avaa. Ja tuonne. No niin. Nyt pitäis. Nyt pitäis niin kuin. Yes, no niin. Hyvä. Ystävällinen kiintymys. Oi ei. Hauskaa. Hupsukäytös. Monella hassu lahja. Piristä päivää. Ja vaihda ideoita. Ja tuu tuonne. Saadaan sut tuonne vangiksi. No niin. Hei! Sä et nyt mene yhtään mihinkä vaan tuu tänne. Oh, voi hitto. Mikä sä nyt taas menit? Sä olet niin hankala tapaus. Niin hankala. Noin, eli lukitse kaikilta paitsi talouden jäseniltä. Noi. No niin. Kun voi olla niin hiton hankalaa taas. Niin kuin. No niin, tänne sieltä. Nyt. Miksei? Miksette voi? Niin kuin. Ollenkaan avaa. Kysy päivästä. No niin. No juttele tuossa. Näin. Ja sitten mette tänne. No niin. No niin, tänne sieltä. Hopi. Mikä voi olla niin pirun vaikeaa? Tämä homma. Juttele. No niin. Vihdoinkin. Oli hankalaa lukitsee kaikilta paitsi Katariinalta. Hitta kun osas olla pirun vaikeaa. Niin sä jät nyt tänne. Sitten. Mitäkäs Nea voi? Se voi ihan kohtalaisen hyvin. Kohtalaisen hyvin hän voi. Älä enää juttele.
No joo, mitäs täällä on sitten? No, tarvitsee kuvakortteja. Oh, Chorg, Chorg. No. Mitäs täällä on tää kehityshomma nyt? Tässä on oppinut nyt. Otetaanpas. Ensimmäinen painajainen, okei. Okay. Oppi puhumaan. Nyt tänään oppi kipän portaita. Okei. Okay. Mä äätetään nyt vuosia pian. Barba Mool. No, ja joo. Niin. Niin, no niin. Miten tota... Ei, väärä. Vaan. Luen ne uneen. Niin. Katsotaan sut uneen. Unen siitä. Niin, no niin. Lopetaan tämän videon sitten, kun tuonne sitä tulee lapsi. Varataan ideoita tuon kanssa. Sitten tota... Viidestä päivää. Nyt tarkistetaan taaperon tilanne sitten tuon jälkeen, kun se on potalla. Niin. Herätä hänet. Ei voisi tota mennä tuonne flirttailevaan, eli kuumaan suihkuun. Tulet flirttailevaksi. Sitten... Ja hän voisi sitten tota... Se voisi tota... Hetken niin kuin vaikka... Piirrä kuvia noita... Laaman kanssa. Okei. Mitä? Sitten tota... On lähimmästä kalapaikasta. Ja... Mielenkiin on kohteista. Kehu asua. Jos täällä on, hän on väsynyt. Oppis tuonne nukkumaan. Noin. Joo. Floima Sharnuf. Järenneitoja. Piste päivää. Uks. Zamboskiba. Zubatub. Love Zubi. No niin, ne ikääntyy. Okei, katsotaanpas nyt. Hänestä tulee siisti. Selvä. Ja mikäs täältä otetaan? Tää on täältä vaikka monitaituruus. Elikkä leikin vetäjä. Tää Simo haluaa leikkiä leikkimästä päästyään kiinni ja kavereiden kanssa. Luova Nero. Keho ja mieli. Pujama bileet. Odotan nyt tota...
Luova Nero. No, keho ja mieli. Joo. Ja mitä siellä on sitten tää? On nämä niinku sitten tota... Tarpeet. Katsotaan, mitä tää nyt on. Eli tule itse varmaksi, saavuta älykkyydessä. Okei, tota... lopetellaan tätä videota tähän ja... Hänestä tuli... Aivan... Nätti pikkutyttö. Joka vähän kiukkuinen. Eli hän on tosiaan... Niin, täällä on nämä tavoitteena. En tiedä, että hän voisi nukkutaa aikaa. Tiedän noita läksyjä alata tekemään. Ja mitäs hän sai täällä taidoista? Eli luovuuteen 1 ja sitten motoriikkaa 1 ja sosiaalisuus 1, okei. Ja hän on ollut tyytymätön vauva. Ja hän on siisti nyt. Elikkä. No tosiaan, hänen isän tosiaan menehtyi. Hän on muistaakseni hukkunut. Niin lopetellaan tätä tähän ja... Yritetään nyt saada, että saatais niinku tulee pikkusisarus tälle Nealle. Saatais sitten seuraavaan haasteeseen sitten, ja varmaan vähän muokkaan tätä taloa pikkuisen. Eli tää laitetaan varmaan tonne ylös tonne asteenhuoneen, varmaan tonne johonkin yläkertaan, tänne johonkin. Koska tänne saa niin kuin tää johonkin kohtaan voi saada kivasti lapsen huoneen. Mutta joo, eli se on seuraava kertaan, se on Salla, ja moi moi, kiitos kun katsoitte, moikka moi!